morjesta. Ne on Suurlevon kapteeni täällä taas. Ja nyt on vähän huonompi keli, tällainen sateinen päivä, mutta ei se mitään, sikari maistuu silti. Grillauksen ohella mulla on nyt ripsi tuossa grillissä jo kärisemässä ja kohta menee noin vartaat tuosta sinne ja kaveriksi. Tällä kertaa meillä on sikaritestissä vähän edullisempaa honduraslaista. Honduraslainenhan lupaa aina tietysti pehmeä ja mietoa miellyttävää makua. Villa Zamoran on korona. Ollaan joskus robustoa testattu reivas vuosi sitten, mutta nyt tosiaan korona. Tää tuoksuu miedosti ehkä nahalle vähän. Eikä juuri muulta, semmonen ehkäpä haavistuksen suolainen aromi. Porataan se täällä vähän isommalla poralla nyt tällä kertaa. Siististi lähti. Se nyt näkyy siinä mitenkään. Veto on tässä yllättävänkin tiukka, mutta kylmä maku on selvästi erilainen kuin tuo tuoksu. Tässä on jotain sellaista hieman pihkaista ja ehkä jopa hunajaista aromia maan läheistä, niin ikään. Maku on erittäin mieto heti ensi alkuun. Mitähän tässä nyt sanois? Tässä on aavistus jotain pientä purasevaa, raikasta makua. Ehkä salmiakki jopa, mutta hyvin mietona silti, että todellakin vain aavistus. Ei huono ollenkaan. Kyllä tää on ihan mukavan makunen. Ensi alkuun jo näyttää siltä, että uhkasta ei ole tulos, mikä on ihan hirveän siisti, mutta katsotaan miten se siitä sitten lähtee. Juotavaakin on sakuno kreippi lonkero. Se on aika hyvä. Nyt ei tästä keksi muuta sanottavaa. Katsotaan tuossa kohtapuolella, että mihinkä se siitä muuttuu. Mieleen kääntelee vähän ripsiä. Joo, me just kävin tuossa syömässä ja nyt on sitten sikari tietysti sammunut. Katsotaan miltä se maistuu. Ei oikein, ei enää pala hirveän tehokkaasti tää. Ei se mitään. Vähän on tukusampi maku nyt, kun silloin kun polttelin. Tää oli aika tasainen tapaus, ei ollut mitään suuria vaihteluita. Nyt itse asiassa ei tää pahalta maistu nyttekään. Piru hyvä. Tää saa siinä mielessä hyvät pisteet, että tää ei ole maistunut huonolta missään kohtaa. Toisaalta ei tässä ollut mitään erittäin tiettyä säväyttävääkään aromia tai makua, mutta tää on ihan perus sikarin makuna ja sopii todellakin aloittelijoille, kuten se robustokin, niin kuin sanoin jo silloin reipas vuosi sitten siitä. Mutta ei tästä kokeneemmat sikaroitsijat ei saa tästä mitään irti, mutta esimerkiksi jos haluaa vetää kunnon lärvit, jolloin makuaisti ei ole enää parhaimmillaan, niin silloin tämä on hyvä sikari, jos haluaa polttaa vain sikarin, mutta ei tietysti halua tuhlata mitään arvokkaampia yksilöitä siihen. Ja hyvät savut saa antaa. Mutta katsotaan tuolle kuin loppuun, niin sitten saa ja annetaan sitten sille tuomio. Ja näillä tää saunaa tuli. Villa Zamorano. Korona on tullut tiensä päähän. Siitä on pari senttiä jäljellä, mutta nyt se alkaa polttelemaan jo sormia sekä suuta. Kyllä on ollut kerrassaan tasainen kokemus. Tämän maku ei ole muuttunut sytytyksen jälkeen oikeastaan mihinkään. Äsken kun meitä sytytin uudelleen, syömisen jälkeen oli tietysti sammunut, niin ehkä pikkasen saattoi olla voimakkaamman makuna, mutta se tasaantui todella nopeasti. Erittäin tasainen pakkaus. Ei tässä ole niinku mitään valittamista, paitsi ehkä se, että tämä nyt ei ole mitenkään, ei tässä ole mikään makujen orgia suussa, kun tätä polttelee. Tämä on lähinnä semmoinen aika
tasalaatuinen työstö, ettei ole mitään räväkkää loppua tai alkua tai kiihtyvämpää tahtia välissä. Mutta ihan hyvä kokemus. Jotain jäi ehkä kaimaapaan, mutta tässä hintaluokassa niin ei nyt välttämättä tarvitse kummempi olla. Pääasia, että se ei ollut huono missään kohtaa, niin sitä kautta tämä ansaitsee ihan kivat pisteet, jotka nyt ei ole suorastaan verrannollisia johonkin laadukkaampaan sikariin välttämättä. Mutta tässä tilanteessa, tässä hetkessä, tämä on oikein mukava kokemus. Grillaussikari ja jälkiruokasikari yhdessä, niin ei tätä tälle semmoset mukavat 6.90. Ihan jees. Jotain puuttu, mutta tasainen kokemus korvaa sen.